Laihon tribuutista on varmaan aika pitkälti kaikki sanottu, mutta miksi just toi Kissing the Shadows? No, se on hauska tarina. Se on huikea story. Meidän piti ihan ekaksi tehdä Lake Bodom, ja sitten joku oli silleen, me oltiin salilla ja Jorin kanssa me käydään yhdessä jumppaamassa, kun emme kehata mennä yksin. Niin me mennään hikoille kahdesta aina. Niin me oltiin päätetty jo, että tehdään Lake Bodom. Kyllä. Ja sitten me alettiin molemmat kelailemaan, että tämä on aika vaikea tämä Lake Bodom, että pitäisikö ottaa joku helpompi. Ja sitten Tume, joka siis soittaa tuossa Riihimäen Tuomas, joka tuli siis kiippari tuossa, niin sitten hän ehdotti, että Kiss in the Shadows olisi myös semmoinen aika kova biisi. Ja se oli mulle siis ihan vieras kappale. Mä en ole niin sitä vanhaa Bodomia koskaan oikein kuunnellut. Ja mä olin silleen, että no en mä nyt tiedä, että tämä nyt on rummuilla ihan semmoinen niin kuin tehtävissä. Mutta sitten... Mä jostain syystä kuvittelin, että no hei, että kyllä tämä nyt kuulostaa paljon helpommalta kuin tämä Lake Bodom, että otetaan tämä vaan, että ei mitään. Kyllä mä sitä 2 kuukautta treenasin joka päivä, joka ilta, kello 11 löi, niin Kissing the Shadows lähti. Mutta kyllä se siltä kuulostaa, että sitä on treenattu toisaalta, mutta helpompi se ei todella ollut. Ei se turhaa ole sanottu, että se on Bodomin vaikein biisi kitaralla. Joo, joo. Ja ei se sitten rummuillakaan ihan mikään loppujen lopuksi helppo ollut. Et sit, silloin kun me mentiin sitten Jorin kanssa tekee sitä rumpuraitaa, niin mä olin vähän ajatellut silleen mennä takki auki, että joo, että toi nyt on tuommoista vaan niin kuin tuplavasariheviä, kuka vaan nyt semmoista soittelee. No meidän sitten aikataulu pikkasen venähti, kun ei ne ihan ne rummut sitten mennytkään sit narulle ihan niinkään. Et se taas opetti nöyryyttä ja olen oppinut läksyni ja tästä lähtien taas muistan treenata ennen studiota ja treenatkaa tekin sitten, kun käytte studiossa. Sain vähän siitä palautetta, että voisi sitä aikaa paremminkin käyttää. Näin. Mutta siitä tuli hauska. Sitten tuli tosi hyvä. Mennään sitten vähän ajasta taaksepäin, että miten tämä kaikki on niinku saanut alkunsa silloin herran vuonna 2011 Turussa. Joo, siitä on niin pitkä aika jo. Se on 10-vuotiskato juhlavuosi. Niin on. Tänä vuosi. Mitä se nyt selittäisi? Meidän vanhan bändin jäsen Olli Kuuret porukat tunsi Eliaksen porukat, ja sitä kautta yhdistettiin niin kuin kaikki, niin kuin pyydettiin tätä. Niin kuin ne järjesti, että haluatko te soitella kahdestaan? Niin, eli mun porukat ja sitten Kuuren Ollin porukat oli tuttuja, ja mä etin jotain soittokavereita ja ilmeisesti sit hänkin etti samalla soittokavereita ja ajateltiin, että no kokeillaan ja jos mentäisikin jotain testailemaan. Ja sitten sä olit soittanut Ollin kanssa niin kuin kahdestaan kitaraa. Niin joo, me ollaan tunnettu Ollin kanssa siis 4-vuotiaasta varmaan. Niin, ja sitten Jori tuli sitten messiin, tai Olli kysyi, että voiko hänen kaveri Jori tulla messiin ja sitten, no joo, mikä ettei, että mennään sitten 3 soittelemaan ja siitä se niinku sit oikeastaan lähti. Mistä nämä inspis ja vaikutteet tuohon musaan on sitten tullut, että kuitenkin kyse on aika äkkiväärästä metallista? No mehän aloitettiin ihan aluksi soittamalla jotain Ozzy Osbournea, Metallicaa, Judas Priestia, Maidenia, tuommoista niinku coverimatskua ihan silloin aluksi, mutta sitten jossain vaiheessa siihen mukaan tuli Bodomit ja kaikki muut. Bodomit ja Staminat ja tämmöiset niinku, vähän niinku vielä rajumpi metallimättö. Ja sitten se alkoi vähän niinku luonnollisesti vaan niinku menemään siihen suuntaan se oma musiikki. Ja aika luonnollisesti se meni sitten kokonaisuudessa koko homma aina. Miten se sitten muokkaantui tommoseksi, niin se on aika luonnollinen varmaan jatkumo kaikille, mitä on sitten alkanut itse kuuntelemaan ja omaksua. Tuossa tulikin jo mainittua tämä, että nyt olisi sitten bändin 10-vuotisjuhlavuosi, että vähän paskaa hetkeä osuu tämä juhla, mutta onko teillä jotain suunnitelmia? Kaikennäköisiä suunnitelmia oli, ainakin vuoden alussa, ja nyt tosiaan on vähän silleen, että kaikki on jotenkin niin sekavaa, että ei tiedä, mitä sitä uskaltaa tehdä, mutta kyllä kaikennäköisiä suunnitelmia olisi. Joo, kyllä meillä syksyksi on suunnitelmia ihan senkin varjolla edelleen, ja toivotaan tietty, että niistä
päästäisiin toteuttamaan. Sitten keikoistahan nyt tietty puhutaan tässä kohtaa, mutta sen näkee sitten, että päästäänkö me mitään semmoisia duunaamaan, mutta kyllä me jotenkin juhlistetaan 10-vuotista hommaa, että se on ihan totta kai näin tehdään. Mutta se, että miten, niin se nyt sitten vielä vähän ehkä hakee muotoaan tässä. Millainen kokemus tämä eka koronavuosi on ollut bändinä, että silloin 2019 tuli debyytti ulos ja kyllä nyt sitten tietysti tuli toi EP:kin ulos yksitellen, mutta millainen kokemus tämä oli? Me tehtiin viimeinen keikka, tehtiin joskus syyskuussa, taitaa olla, Ontaroksissa, ja sitten sen jälkeen me ruvettiin niin kovaa tahtia jotenkin tekemään uutta matskua. Ollaan tehty tässä nyt uutta levyä, yritetty väsätä, ja se on vähän silleen niin kuin vaiheessa vielä, ja tehty sitä silleen rauhaksiin, niin sitten niin kuin ei sen silleen kerennyt ajattelemaan sitä vielä, että ei ole keikkoja tai mitään muutakaan, mutta nyt jotenkin ainakin itselle nyt keväällä, niin se iski jotenkin pahemman kerran. Et ei vitsi, että ei ole yli puoleen vuoteen saattu keikkaa. Joo, tosiaan me varmaan viime vuonna me päästiin soittamaan just ehkä joku ennen koronaa viime vuonna me soitettiin yksi keikka silloin 20 tammikuussa. Ja sitten meillä oli sitten siihen niinku keväälle 20 oli buukattu niinku huhti-toukokuuaksi sille ihan kivasti niitä keikkoja. Sitten kun ne kaikki meni vessasta alas, niin en mä sitten tiedä. Sitä ei jotenkin sitten osannut silleen ajatella. Totta kai se oli harmi, mutta sitten se jotenkin vaan niinku, se nyt vaan meni, kun nyt homma menee näin, niin sitten menee näin, ja ei se sitten voinut mitään. Ja sitten kesä oli ihan sitten muuten sitten hauskaa, että ei me nyt olla muutenkaan tähän mennessä hirveästi niinku mitään semmoista kunnon festarikiertuetta tehty, että ollaan soitettu muutamat festarit tänne kesässä, ja nyt päästiin soittaa sitten yhdet festarit. Joo, että se meni ihan silleen, mutta sitten tosiaan sit taas syksyllä me alettiin sitten tekemään, syksyllä soitettiin muutama keikka ja alettiin tekemään uutta musaa, ja nyt sitten taas nyt, et viime vuosi meni aika silleen niin kuin suht lungisti ja rennosti, että nyt sitten tosiaan nyt keväällä se vasta iski 2021, että ei oikeasti niin kuin päässyt soittaa keikkoja niin kuin silleen kunnolla pitkään aikaa, niin nyt se on alkanut vasta enemmän silleen vähän häiriimään. Millä meiningillä uutta musiikkia sillä tulevan levyllä on tehty, että millaista musaa sieltä on tulossa? No siis erilaista toivottavasti, ainakin omasta mielestä erilaista, mutta ehkä semmoisella niinku, kyllä siinä semmoista jotain tiettyä väkivaltaa on. On siinä enemmän varmaan. On siinä enemmän, joo. Kyllä mä sanoisin, että en tiedä, ehkä enemmän niinku, vielä niinku EP oli silleen, että tehtiin niinku semmoista musaa ja sillä niinku tyylillä, mitä, niinku, mitä me haluttaisiin, että me tehdään nämä biisit just, että ei leikattu liikaa pois ja bla bla bla, ja nyt, niinku, nyt ollaan niinku vielä enemmän siinä suunnassa, että tehdään mitä ikinä huvittaa ja katsotaan sitten, mitä siitä tapahtuu, ja jotenkin sieltä on nyt tullut tosi väkivaltaista musaa. Joo, ollaan viety sitä musaa kyllä niinku vähän joka kantilta taas pidemmälle, että se on sitten niinku väkivaltaiset asiat on vielä väkivaltaisempia, ja sitten taas ehkä jos on jotain herkkää, niin se on sitten vielä herkempää, jos on jotain eeppisempää, niin se on vielä eeppisempää, ja ollaan koitettu vaan niinku paisuttaa sitä niinku tavallaan niitä ääripäitä pois toisistaan taas, että viedään koko ajan niin pitkälle, kun taas uskaltaa viedä ja näin poispäin. Ja totta kai se enemmän sit, nyt kun ollaan tehty, niin alkaa tuntua enemmän niinku siltä meidän meiningiltä, että toivottavasti se sit kuvastaa vielä tämä uusi musa vielä enemmän niin kuin meitä, mitä se on ennen kuvastanut. Et koska totta kai aina kun kuuntelee bändiä, niin pystyy rinnastamaan se, että okei, tämä kuulostaa nyt ihan mokomalta ja jotakin bla bla bla. Mutta niin toivottavasti nyt se alkaa olemaan enemmän sitä, että se kuulostaa niin kuin meiltä kaikkien muidenkin mielestä. Joo, sitä niin kuin toivotaan ainakin. Kyllä. Joo, millaisessa vaiheessa toi seuraava levy on, että onko niinku tiedossa jo, että koska esimerkiksi saattaisi olla äänittämistä tai muuta? Kyllä meillä vähän niinku haaveena olisi, että jos me nyt pystyttäisiin toivottavasti ehkä loppukesää, ehkä no kesä, loppukesä, ehkä syksyaksilla päästäisiin ehkä sitten niinku nauhoittelemaan sitä. Ja jos me saataisiin ehkä joku maistia, niin jo tämän vuoden puolella tiputettu sit pihalle, niin se olisi niin kuin optimi.
optimum, mutta se, siitä ei nyt vielä osaa sit yhtään sanoa, että tota, on se sen verran vaiheessa vielä. Mutta. Kyllä enemmän ollaan just varauduttu siihen ensi vuoteen. Laitetaan siihen se, kaikki se, mitä ei ole nyt pystytty lataamaan niin. Ja enemmän. Kun sitten taas sit pystyisi ehkä lähteä oikeasti keikoille paremmin ja sitten taas on kiva lähteä, kun on levy pihalla ja tolleen, niin sitten sit olisi kiva tehdä niitä keikkoja, niin sit, et sen kannaltakin olisi hyvä sitten, että ehkä sit se ensi vuosi vasta olisi sit kunnon ryminen vuosi. Ja varmaan ihan hyväkin itse asiassa, koska sit nyt tuli debyyttialbumi ja sitten siinä niinku vuoden päästä tuli jo tämä EP, niin nyt on varmaan ihan kiva niinku jengillekin se, että tässä on vähän pidempi tauko kuin vuoden tauko, silleen, että sitten on niinku vielä vähän tuoreemmalla muistilla liikenteessä, että millaista sitten on ollut joskus. Ei tarvitse aina mennä sen spottarin katta, taas ne julkaisi jotain uutta musaa. Joo. Mistä lähti idea laittaa bändi omaa aamukahvit podcast tulille? Mistä se idea sitten lähti oikeastaan? Vähän hävettää kyllä, että se on ollut nyt tauolla. Me ollaan ollut joulutauolla nyt. Huhtikuun saakka ja mennään rutinalle toukokuun saakka näkyy ja joulutauolla. Mä olen, että päästään katsomaan seuraavalla joulutauolla. Joo, mä luulen. Ehkä niinku tylsyydestä vaan. Niin mä luulen, että kun ei ole nyt tota, ihan liikaa sitä tekemistä nyt sit kuitenkaan ollut niinku tota, bändihommissa ja tälleen, niin ajateltiin, että jotain olisi kiva tehdä. Ja tota, podcastit nyt on jotenkin tuntuu olevan muotia muutenkin ja tällainen, niin ajateltiin, että kokeillaan semmoistakin. Ja sitä jaksettiin sen 8 jakson verran ja katsotaan, jatketaan ehkä joskus, jos mielenkiinto lähtee. Nyt on vähän silleen ollut kyllä vähän kaiken näköistä ja tehty kaiken näköistä muuta tässä ohella, niin ei ole oikein saanut siitä enää koppia, mutta ehkä joskus se nousee vielä. Niin, ei ole kerennyt. Ei ole kerennyt. Mm.